Miten selviän ensiavun opetuksesta tutkintoalallani? Tätä kysyy moni ammatillinen opettaja, kun ensiaputaito vaaditaan, mutta virallista todistusta ei. Opetusvastuu on siirtynyt yhä useammin tutkintoalan opettajalle. Mutta mitä jos tausta ei ole terveydenhuollossa? ES Suomen verkkokurssit tarjoavat valmiin, asiantuntevan ja visuaalisen tavan opettaa ensiapua ilman oman materiaalin tekemistä. Aikaa säästävä. Pedagogisesti valmis. Sisältää testit ja todistuksen. Toimii Moodlessa. Kirja ei auttanut muistamaan, tämä kurssi auttoi. Yhdellä lisenssillä koko oppilaitos hyötyy, myös verkko- ja oppisopimuskoulutuksessa. Valitse ES Suomi. Kädet pois taskusta ja auttamaan.